Ja nyt vino käydään. Emme mitään 10 000 olla tekemässä. Niin no, emme täällä kyllä millään urakkapalkalla. Että vittu, jos se on kännissä taas. Kuulosti puhelimessa vähän. Okei, katsojat, me ollaan saavuttu tänne tulevan pop-kultti-ikonin kotiin. Anssi Melan haastattelee sitä vähän uudesta levystä ja mitä miehen mietteitä. Terve, Anssi. Me tultiin Trash TV-haastatteluun. Joo, tulkaa peremmälle. Sano hämähäkin kärpäsen. Anssi, tosta sun uudesta levystä, kuinka se on myynti lähtenyt käyntiin? Se on lähtenyt todella hyvin. Niitä on ihan 200 kappaletta on nyt mennyt. Ja koko ajan menee kauheita vauhtia lisää. Joo, sehän on... Erittäin loistavasti. Hieno kuulla, joo, Saataan ensi kuussa vissiin lähdössä kiertueelle. Mikä sun fiilikset lähtee tien päälle? Fiilikset on hyvät. Pääsee sisätiloista pois, raittiseen ulkoilmaan. Vaihtelua. Mihinkäs päin sä matkaat sit? No me aloitetaan Hämeenlinnasta ja mennään sitä Espooseen. Näitä näkymin ei kaksi. Mitä te siellä sitten teette? No näitä keikkojahan me siihen. Niin, että timantteja ja pankkeja ja rahakuljetuksia ja... Ei siis, kyllä meidän kitaraa sinne. Kitaraa soittaa. Hän sanoi, oot mun viimeinen. Mut olinkin vain toiseksi viimeinen. Milla täytyy muuttuu. Sulta puuttuu elämän muuttuu suunta millalta. Minokin kuva nyt mestari Anssi. Ei kestä, vaikka käytti vain kahta sormea. Mitenkä saan sitä sun uusi levy on lähtenyt myymään? Se on platinaraja. Kiitos teille. Platinaraja rikki. Tuhansia kappaleita myyty. Ehdottomasti. Toihan on tosi upea uutinen. Kuulla tommonen... Mitenkäs seisoks laamusin vai? Joo, eli me ollaan ihan vitun extreme motherfuckers. Mä oon Jore ja tässä on Peena. Siis mä oon Peena. Ei kun mä oon Jore. Siis mä oon Peena. Joo, mut mä oon Jore ja tässä on vittu Asseri. Asseri on meidän kovin jätkä vittu. Ja tänään lähdetään tekemään tosi extreme vitun motherfucking matsku ja katsotaan mitä syntyy vittu, jee! Yeah. No niin, kato, siinä on nyt ainakin vittu 5 senttiä tulee näitä nauloja tänne pihalle. Ihan varmasti osuu niinku sillä lailla niinku kai Sasseria päähän. Se on taattu. Vitu hyvin. No niin,
Peena. Nyt meillä on tuolla Asseri laatikossa ja nyt katsotaan miten Asseri käy. Au, au, au. Ai, ai, ai. Ai, ai. Au, au. No niin. Olis kaikki ok? On sä Asseri kuosissa vielä? Kyllä se kyllä on. Kyllä se on ihan hyväs. Älä väistä nouloja! Asseri! Rova tulossa! Asseri! Nyt se on Asseri kyytiä! Asseri! Jaksonen vittu extreme vittu motherfuckers ja vittu hei Asseri sai taas ihan vitun kovaa kyytiä, mutta ei niin kovaa kyytiä kun saa seuraavalla kerralla. Mä otetaan meidän moottorisaha käyttöön. Vittu saa pää. Hei Vinokäärä, nyt kuvaat meitä. Meillä on tässä tää haastattelu, eikä mitään televisio. No niin, nyt kuvaat mua, mä kysyn kysymyksiä ja sitten mä rupeen haastattelemaan, kuvaat sitä hyvin. Kuvaathan. Hei, sä oot täällä töissä, ilman mua sä et olis mitään. Nyt sä kuvaat vaan, oot hiljaa. Hei, Vinokäärä, mihin sä meet? Hei. Hei, jos sä meet sitten, niin sulla on takaisin tulemista sitten, hei. Hei, ei vaiska, hei. Oikeesti, Vinokäärä, tuu nyt takaisin, hei. Unohdetaan koko juttu, hei. Hei, come on, hei. Hei, hei, come on, hei. Morjes, Vinokäärä. Mitä sä täällä teet? No ei se mitään. Tiedätkö sä, mitä mä täällä teen? Mä oon tässä nyt vähän Kyllikän kanssa. Tuuks sä messi? Tuu messi vaan. Tuu nyt. Siitä tulee kiva. Me voidaan kaksi hoidella Kyllikkiä ja sitten me voidaan vaikka hoidella toisen. Jos se sopii. Hei, nyt lyöntejä sitten vaan. Ja sitten naurakaa tuolla. Hei, no niin. Nyt on kunnon kautta. Nyt näyttää hyvältä. Nyt ollaan kovassa kunnossa. No niin. Hei, vuorotellen kiusataan. Hei, no nyt sitä potkua vähän. Heittäkää toi maahan sinne. Täällä, kato Vinokäyrä. Morjens, mitä äijä? Hei, tässä vähän valmistaudutaan tähän koulukiusaksen MM-kisoihin, että me ollaan aika hyvin aikataulussa tässä, että hei, potkikaa enemmän! Anna, kun setä näyttää vähän mallia. No niin, hyvältä näyttää. Niin, mä oon viimeisen maailmanmestari, niin on. 91 vuonna voisi. Mä olin aika hallitseva silloin.
Että ihan hyvin mennään, että kyllä voi luvata, että Suomi ottaa tällä kertaa kultaa ja korealaiset saa turpaa. Yes. Onko poliisi? Täällä Myllyvuoren koulun pihassa tapahtui jotain ihan kamalaa. Täällä joku aikuinen mies yllyttää lapsia. Ja Hervannas. Onko se Pahkala? Niin. Mitä mun ihme tää rantaa? On varmaan ollut alapäin kipeä. Joo. Yritetään pojat taas keskittyä tähän peliin. Näyttää kyllä siltä, että mun tarvii nokittaa vielä tällä lihan. Kyllä mä tuun kattoo ja nokitaan pari grammaa hassista. Hassi. Hyväksytään. Joo, se on rautakormi täällä, että saanko partioon Myllyvuoren pihaa välittömästi väkivaltaa tapahtumassa. Kyllä, se on hassista. Mä passaan. Sä passaat! Syö mun paskaani väri suora. Ei vittu saatana taas! Ai ai. Perkeleen monen munkki. Ei se mitään munkkia, se on pojat taito. Pitäisikö mennä ratsaan keskikaliteiniin? Mä tiedä, se on 20 astetta pakkasta. Ei teinit on niin tyhmiä, että ne ulkona ryyppäämässä. Mulle olisi kyllä maistunut ilmaiset kaljat. Lopussa on. Joo, taitaa olla viimeistä menossa. Meidän tarvitsisi saada tänne baarikaappi. Joo, no siitä ei onneksi tarvitse kauan enää huolehtia, kun noita meidän määrärahoja lisätään taas kerran, niin kohta saadaan se oma baarikaappi. Ja pleikkari. Joo, pleikkari täytyy saada kanssa. Hei! Se on vinokäyrä! Täällä on tiedotusvälineitä! Vittua! Vinokäyrä, mitä vittua sä täällä teet? Onks sä tullut vakoilemaan meitä? Valehtelija, sä oot tunkeutunut luvatta valtion laitokseen. Mitä? Näytätkö sä persettäs mulle? Vinokäyrä, sä oot pidätetty! Jaha. Uuttalia mylly. Mistäs sut on muuten pidätetty? Jaa, mun nimi on Arska. Sanot, tuli Terminaattorista. On aika kova jätkä siinä hommissa. Mä muuten istun koiran taposta. Verin siltä niskat nuri. Tulen tosta naks. Sitten join verta kuonosta, saatana. Näin poispäin. Tälläkään ei lähtenyt, saatana, veret pois, vittu. Kato perkele! Tippu saippu. Vittu nosta se! Vittu varmaan nosta, tai nostelit saatana hampaitasta. Ei vatsa. Mä en oo koskaan mitään tappanut. Vittu, se oli vahinko. Se saatana koira tuli saatana kohti mua. Yritti syöksyä kimppuun. Väistä tällainen. Suoraan saatana sulakettava. Se kuoli siihen. Ei kauku mää pusta. Vinokäyrä, täällähän sä oot. Mä olis pitänyt tietää, että Kyttikseltä pitää ensimmäisenä etsinä. Mä oon kattonut joka puolelta. En kai sä enää vihanen oo. No niin, hyvä. Mä maksan sun takuukki 10 euroa. Lähetäs nyt. Niin vinokäyrä. Käpä taisin sulla vähän turhaa hermostua siihen Anssin tykönä. Tos mä hyvittäisin sulle noin marsipaanilla sen. Ota sit. On hyvä. Joo. No niin, tulihan sitä hymyäkin. Hei. Lähetään hommiin taas.